Sitten aloitettaisiin taas pelailuhommat pari viikon tauon jälkeen ja maanantai, anteeksi, keskiviikkona on peli. Hiihtystä vastaan kärkikamppailu, aika kova rytkä, yksittäinen peli kerrankin ja sitten on peli seuraavaan sunnuntaina sitten kolme peliä, että molemmat aajunneen pelit ja se toinen yksittäinen akatemian peli Palokassa jälleen, niin se olisi taas hyvä, mitä vittu, 8 pisteen viikonloppu, joku viikko. Nyt olisi kaikki pisteet tärkeät kyllä saa. Jos voitetaan molemmat pelit, niin ollaan sarjakärki todennäköisesti tuossa kolmosessa ja aalla, jos voitetaan molemmat, niin ollaan taas hyvin kiinni tuossa jatkopaikassa. Nostan taas sarjajohtoa takaisin. Meikä vähän luilla. Käytiin eilen vähän tää Lahin kanssa 2,5 tunnin puntti. Nyt on vähän kroppaluilla. Ja tässä on sen verran putoamismeininki, että meikä aloitti kasvattaa playoff-naamaa. Se on tulosta ulos pelit on edelleen. Nyt on vähän jo semmonen meininki. Muutenkin kyllä vähän väsy. Nyt on väsy kyllä. Huomenna kiky tunne töissä, ei oikein maita se, mutta mennään ihmettelemään huomenna. Ja en tiedä. Ai niin, lauantaina vähän katsoin alamäkiluistelua. Saadaan vähän jotain muutakin tähän pelkkää sählyä ja meikäläisen paskajauhontaa. Juu, täällä ollaan taas ja mitä ei tuu. Tai ei etene. Ei etene hommat. Vähän laiskapäivä. Oli pitkää selvitystä tuossa asiakkaan kanssa, niin menee helposti sitten siihen se tehokas fiilis, kun pitkään joutuu jotain kattoa ja vääntää, mutta yritetään selvitä tästä ja mennä eteenpäin. Yes. No niin, se olisi tiistai, huomenna pelipäivä. Onneksi vasta 9 töihin saattaa hyvät unet ja nyt on. Kävin tuossa äsken ulkojäällä vähän pelaamassa ja huomaa, että mailaahan ei ole enää. 2 mailaa katkenut viikon sisään. Ja kasta meni lappaa viime viikon puolella ja nyt meni varresta poikki. Saattoi olla tänään ehkä myös pienestä turhautumisesta peliosuudessa kysymys, että meni poikki, mutta ei mitään, toiseen voi vaihtaa kuitenkin vielä lavaa ja mennään sille sitten. Vähän tietysti kertoo ehkä kilpailuhengestä se, että ulkojäille katkes mailla, kun meni hermot. Se on se, kun ei tykkää omasta tekemisestä. Niin. Nyt kotia syömään ollut. Viimeksi syönyt, ootapas hetkonen, lounasaikoihin syönyt viimeksi niin lämpimän ruoan. Lämmin suihku, lämmin ruoka ja sitten Fortnitea ja makkulle. Johnny.
Daniel Kuhmonen, 1+2 tähän mennessä, erittäin kova pelimies, näkee kentän laajasti ja haastaa ja voittaa vastustaa nopeudella, tai hiesuissa. Siitä on kaverin kiva laittaa pallon liittyy. Näin lyhyesti ja ytimekkäisesti, jos pistetään peliä pakettiin, niin O2 lähti tähän peliin erittäin kovalla rosterilla liikkeelle. Ja no, pelihän nyt oli mitä oli, ei vastustellut kahta sanaa, kun O2 myllytti koko ajan. Ja maalivahtipeli oli erittäin timanttia, pallo liikkuu, pelaat jaksoi tehdä duunia, pelaat oli erittäin hyvin valmistautuneet peliin. Tulostaulaa voidaan katsoa peli kolmannessa erässä poikki, että ei vastustella paljon kahta sanaa ollut, että onko ne siirtynyt tämän sarjan kärkeen, että kohti kakkoskivaaria mennä. Kuulis. On. Hyvä, Dani, erittäin on. Semmosta. Se olisi torstai. Joo. Eilen rytkiteltiin Ictys 13-1 katkaisulla poikki ja oli kyllä jämäkkä esitys äidiltä. Äidin arista tulleet oli hyvällä asenteella. Ja itseltä ihan hyvä peli, aika vähän tietysti hommia. Mutta kyllä siinä tuli pari ihan hyvää koppia. Ainut mikä meni sisään, niin siinä oli vähän erikoismaali. No en tiedä, vähän huonosti etukulma siinä on kiinni mulla, mutta ei se mitään, voitto on voitto. Mutta aika raakasti käynti tuo maaliero, kun oltiin maalitappiolla maalierossa, kun mentiin tuohon peliin. Ja nyt johdetaan 2-3 maalilla. Se on kun tekee itse 2-13 kaveri päästä sen 13, niin kyllähän se vähän kääntää sitä ikävästi. Ei se mitään. Ekat 2 pongoa tältä viikolta ja viikonloppuna olisi 6 lisää tarjolla, että lähdetään ihmettelemään, että nyt töihin ja näin ikävä kuin lepäsen reineihin, kun on iltavuoro ja varmaan joutuu veneen lenkille. Ei se mitään. Kerrankin saatiin pelistä materiaalia, mutta äsken näitte pelistä vähän kuvamateriaalia ja päästään sitten. Taitettiin koko pelin kuvata, mutta ainakin jotain. Kovaa paskaa. Joo, sitten olisi pelit pelattu tältä viikolta tai viikonlopulta. Mä unohdin kommentoida mitään ennen pelejä sunnuntaina, mutta jälkikäteen niin ei jäänyt paljon kyllä kerrattavaa, että 6 pistettä, kaikki 3 voitettiin, mutta en tiedä mikä, miten oli noin hirveet. Oli kyllä niin kuin tosi jotenkin outoa, ei oikein kellään onnistunut hirveen hyvin. Ja paitsi Tuukka nyt painoi taas hatullisen, mutta se on nyt oikeastaan oletusarvokin, ja, mutta itse oli aika heikko. Kikkaa vastaan, mä pelasin kikkaa vastaan sitten kuitenkin, niin oli pari ihan hyvää koppia.
Happata vastaan oli aika paska, ei oikein tarttunut, mutta voittava kuitenkin ilmeisesti. Että kertoo kuitenkin jotain meidänkin porukasta, että noinkin paskalla tekemisellä ja pelaamisella pystytään voittamaan. Ja 3 peliä päivää ja aika luilla oli ajunut kuitenkin. Nyt tossa vähän kokkailtiin ruokaa Soilan kanssa ja salaattia. Ja sitten vois katsella vaikka vähän piirrettyä vanha kunnon autot tai joku. Ja ei mitään, lähdetään ihmettelemään taas ensi viikkoon. Ensi viikonloppuna onkin sitten hubi viikonloppu. Saatan juuri ehkä jonkun oluen. Tässä on kuukausit oltu, niin ilma. Ei varmasti millään tipaattomalla, mutta lähinnä niinku... Mä ajattelin, että ehkä parempi nyt. Ja tuli niin paljon römpyteltyä tuossa joulukuussa ja varsinkin tuli se risteily, niin kaikki vähän. Mimu elää syö niitä johtuja. Moro Mimu. No moi. Ei sitten. Näkyykö sitä vittuun pupua? Mitä se sun pipeä? Semmosta. Ei mitään, palataan.